Tässä on perusmallin Polyplastic-ikkunasalpa. Korkea versio on täsmälleen saman näköinen, mutta siinä on tässä kohtaa karmin pidikkeen alla erillinen 20 mm korokepala. Tai vastaavasti koroke on itse karmissa. Koroke nostaa koko lukitusta ylemmäs ja tämä osa salvasta on kiinnitetty ylemmäs ikkunaan. Jos ikkunasi salpa on korotettu, kannattaa käyttää korkeammallista lukkosalpaa, joka pitää salvan tiukemmin lukittuna. Kaikki matkailuajoneuvoissa käytetyt salvat ovat heikkotekoisia, olivatpa ne Polyplastic tai Domestic-mallia. Näiden ikkunoiden kautta on helppo murtautua. Tässä videossa ei näytetä miten, mutta varas pääsee hyvin nopeasti ja huomaamatta sisään. Vakava ja huolta aiheuttava ongelma. Avuksi on kehitetty lukkosalpa, joka on todella helppokäyttöinen. Se vain liuutetaan olemassa olevan ikkunasalvan yli. Se napsahtaa paikoilleen ja estää ikkunan avaamisen. Tuote myös suojaa koko salpaa tällä metallikehikolla, joka ympäröi salpaa. Tuote otetaan pois vetämällä kärkeä hieman sisäänpäin ja liuuttamalla lukkosalpa pois.